Metsofideota pokka. Ja kuten otsikosta ja tästä näkyykin, niin mä oon ostanut tämmöisen, missä on tämä eläinperhe, jossa on yksi väärävauva aina. Eli näistä on yksi täällä. Sitten koiraperheen lapsi on täällä kissaperheessä ja kissaperheen lapsi on täällä kaniperheessä. Ja kaniperheen lapsi on täällä pandaperheessä. Ja mä ostin tämän kissaperheen. Toi noin, tossa on toi. Toi kuuluu siihen koiraperheeseen. Elikkä nyt on kaikki tästä paketista. Ja unohtui tuossa alussa sanoa, että mä ostin tässä silloin samana päivänä, kun mä ostin sen gepardin, josta mulla onkin jo video. Mut silloin mä en jaksanut tehdä siitä video. Ne, ketkä seuraa mun tupleria, kohden mainostus, niin ne tietää, että mä oon ostanut tän, koska mä oon sinne tunkenut kuvan silloin, kun mä ne ostin. Tässä on nämä pikkujutkat, mitkä siellä tuli mukana. Tässä on tää kissaemo. Tää oli tosi vaikea saada tosta paketista irti, se ei millään halunnut irrota. Ja tää on se koiranpentu, mikä kuuluu siihen koiraperheeseen. Mä tuun varmaan vielä jossain vaiheessa ostaa tämän koiraperheen ja ton kaniperheen. Tätä pandaa mä en välttään tosta, koska mä en hirveesti tykkää pennystä.